0.095, almost 3. And, jos molemmat alittavat oman ihanen aikansa, niin silloinhan tilanne kääntyy niin, että joka alittaa vähemmän puhuttaa. Ottaakin kiinni ja nyt mennään rintarinnan maaliin. 8 eli en nyt ihan tasatahtia lähdetä, mutta melkein. Pitäis mennä ja olla vielä alittamatta tuota omaa indeksiä. Se on siinä. Kulhan menee maaliin. Rasmus Koivula seuraavalle kierrokselle. Täällä 8.72 juuri oma ennätyksensä. Ja sit mennään. Ei mahda Hermoselle mitään. Hermonen menee menojaan ja Hermonen on maalissa 8.86. Menee muuten ensin maaliin ja voittaa ajaa 9.15. Katsotaan katsotaan. Hauke meni steitsiin, odottelee ruudia siihen vierelle ja sitten mennään ja kovin lasku. On tällä hetkellä viidentänä Arnover kahdeksantena. Ja on muuten sitten tunkua tuonne kärkeen. Kummalle kaa. Ja menee 8.90 tarkin ryhmä ikinä tavoitta. Siis Pettiä mennään Super Pro EC ja sitten lähdetään. Ja very good reaction time. Mutta me nähdään mitä tässä käy. Probably will end this run. Timo Mäkelälle katsotaan Kotilen place. So, Mäkelä.
8 lähtö on hylätty, meni turvarata. So you have to be as fast as you can. That costed this one eye blink on the tree, yeah. And you are lost this moment. Raga and Jari Sobura. This is top coach and a six-star spot. Here we go. Both days. Improved the time 5.035. I would really suggest you to shut up now. That small difference and quite bad to follow. Kyllä on vieläkin edellä, näin on, että menee.